Tiikeri libero Pasi Hyvärinen pienen tauon jälkeen jälleen tosi toimissa sopivasti runkosarjan viimeiseen otteluun. Korsun veto kaatui 3-0. Puhutaan ensin tästä pelistä. Vähän tuli katsomaan semmoinen olo, että kun tässä sinällään ei välttämättä suuria panoksia ollut, että vähän niin kuin olisi ollut toukokuun puoliväli, alakoulu ja kaikki odottaa vähän sitä kevätjuhlaa ja loman alkamista. Miltä se siellä kentällä näytti se touhu? No en ehkä ihan hyvin kuvailtu, mutta ei mitään lomaa olla odotettu, vaan ehkä noita oikeita pelejä, eli playoffeja, että kyllä se alkaa näkyä pelaajissa, että sinne niin kuin alkaa mennä se henkinen puoli selkeästi, että ajatellaan niitä kovia matseja, milloin päästään oikeasti ratkaisemaan asioita, että hoidettiin silti hyvin kunnialla tämä ja saatiin hyvin muillekin peliaikaa, nyt palattiin kakkoskuusikolla selkeästi, niin että siinä mielessä hyvä merkki, että pystyttiin hoitamaan noinkin hyvin tuo. Siinä Ropposen Antti tänään sai vastuuta ja muutaman hyvän suorituksen jälkeen, niin kaveri oli ihan huikea tuossa niin kuin kahdessa viimeisessä erässä. Kyllä, Ropponen on parantanut otteitaan pitkin kautta, että saanut nyt hyvin kiinni noista passeista ja pystyy hyvällä itseluottamuksella päättää koko ajan pisteitä. Että nyt otti iso rooli tosiaan ja se oli tänään aika iso avaintekijä meille. No miltä se oma pelaaminen tuntuu? Olet ollut vähän aikaa sivussa pienen loukkaantumisen takia. Joo, pohje meni taas tossa. Olin pari viikkoa sivussa ja nyt tosiaan tänään pääsi ekan kerran kunnolla testaamaan pohjetta. Kyllä siellä vähän on semmosia pieniä juttuja, mitä varoa, mutta kyllä uskon, että ne lähtee hyviä pois, kun ei mitään erikoisimpia fiiliksiä jalassa. Mukava silti pelata. Mukava päästä pelaamaan, se on yllättävän kivaa. No näinhän se on. Mites tää runkosarja kokonaisuutena? Tiikerit, runkosarjan kakkonen, Valepa vei tasasta, oli näiden kahden joukkueen välillä. Niin minkälainen tää Mestaruusliigan runkosarja tänä vuonna oli? No, erittäin tasainen nimenomaan kärjen kanssa. Että kyllähän me tuossa, eikö me tasapisteisiin nyt päädytty kuitenkin Valepan kanssa, jos Valepa nyt tänään vei sen särkettä, tai milloin nämä on se peli. Se tulee mielenkiintoinen kuitenkin näistä playoffeista, että siellä pystyy moni joukkue tulemaan kyllä olemaan ohi, että siellä ei voi missään tapauksessa ketään olettaa olevan niin kuin helpompi kuin toinen, että kun playoffit alkaa, niin päästään vääntämään. Runkosarjasta oli henkilökohtaisesti vähän erilainen, kun suuri osa matsista kuitenkin voitettiin, että se oli siinä mielessä mielenkiintoinen, että pystyi tekemään niin sanottuja taktisia vaihtojakin silleen, että laitettiin niin kuin muita pelaajia kehiin, että saadaan peliä aikaa kaikille ja pystyi säästelemään, että se on tietysti hyvän tämän perusrungon niin kuin hyöty, mikä meillä on. No hyvä runkosarja, mutta mihin jäi nyt sitten niin kuin erityisesti parannettavaa sun mielestä? Missä pitää olla vielä playerissa hivenen kovempi, että sitten voidaan taistella mestaruudesta? No aina voi olla kaikissa parempi. Paha sanoa mitään semmoista yksittäistä, että kyllä mä uskon kuitenkin, että se ihan niin sanottu peruspelaaminen, että pysyy kylmänä vaan kovissa paikoissa ja tekee kovasti töitä torjuntapuolustuksessa ja sitä kautta hoitaa se homma, niin silloin kaverilla on aina aika vaikeaa. Syöttö, torjuntapuolustus. No teidän joukkue on tässä kuitenkin kauden aikana osoittanut monta kertaa, kun tiukka paikka on, välillä vähän voi olla vaikeatakin, niin tämä ryhmä niin kuin henkisesti kyllä kestää tiukankin paikan, että se on aika hyvä lähtökohta sitten, kun alkaa puolivälierät viikonloppuna. Kyllä, ja sitä ollaan nimenomaan isona osana painotettu peliä, että pystytään ratkaisemaan silloin, kun on tarvetta. Ja eikä se tule oikeastaan mistään, että pysytään rauhallisena ja tiedetään, mitä tehdään. That's it. No onko sulle mitään väliä, että minkä joukkueen tuo Tiilikaisen Tommi valitsee sitten puolivälierä vastustajaksi, koska Valepa pääsee valitsemaan ensimmäisenä ja sitten tulee Tiilikaisen vuoro. Onko väliä, että mikä joukkue tulee vastaan? Henkilökohtaisesti ei ole väliä. Että se on ihan sama, kun sillä toisella puolella on, niin me tullaan kaatossa. No tämmöisen joukkueen kanssa ja tämmöisen menestyksen jälkeen, niin sanopa nyt rehellisesti, onko tällä joukkueella mitään muuta tavoitetta kuin ottaa Suomen mestaruus? Ei todellakaan. Mä luulin, että sä kysyt jotain ihmeellistä, mutta ei. Se on pelkkä Suomen mestaruus. That's it. Että sitä lähdetään metsästämään ja tää joukkue on valmis sitten sen ottamaan. Kyllä. Kaikki siihen.